Eipä hei, Sirpa tässä. Tässä videossa haluan näyttää vähän tätä Metabit-huutokauppaa ja erityisesti miten sä voit päästä tähän mukaan ja ostaa huutoja, jotta voit aloittaa ja saada kokonaisen bitcoinin pikkurahalla. Ja tässä videossa näytän monia salaisuuksia, miten voit onnistua. Meillähän ensimmäiset tuotteet lanseerataan tässä 4. marraskuuta. Ja näitä on erilaisia mielenkiintoisia tuotteita. Esimerkiksi tämä näistä 3 kryptosta on minusta todella mielenkiintoinen. Mutta täältä voi katsoa, minkälaisia tokeneita täällä on esimerkiksi tarjolla, että voit pikkurahalla saada sitten kokonaisia, vaikka kokonaisen bitcoinin esimerkiksi täällä. Kokonaisen Ethereumin, Moneroja 10 kappaletta, Metfi-tokeneita 100 tai jopa enemmän, 10 000 kappaletta tai 1000 kappaletta. Ja aloitetaan nyt tästä bitcoinista, että mitä sä siitä joutuisit maksamaan, jos voittaisit tämän huudon. Eli 100 saisit 1 bitcoinin, 100 USDT:tä. Huutokauppa toimii sillä tavalla, että tässä on tämmöiset sprintit, vähän niin kuin sprinttihiihdossa, että täytyy olla jokaisessa erässä mukana, jotta pääsee finaaliin ja jotta voi voittaa. Eli 7. päivä tiistaina kello 16 alkaa tämä sprintti. Ja jotta pääsee sinne loppusprintteihin, täytyy tarjota vähintään 1 kerran tehdä se tarjous 1 sprintin aikana. Ja tässä nämä sprintit kestää tunnin, eli tunnin välein kello vaihtuu. No jos ihmiset tarjoavat tässä heti tässä kärjessä näitä tarjouksia, niin tämähän kello nollaantuu aina, kun joku tekee tarjouksen. Ja täällä koko ajan näkee, että kuinka paljon porukkaa on katsomassa, kuinka paljon on näitä huutajia, jotka haluaa voittaa tämän bitcoinin, ja sitten on vielä viimekertaiset, eli kun mennään tänne viimeiselle kierrokselle, niin jos on unohtanut tarjota täällä muina päivinä, niin ei pääse täällä viimeiselläkään kierroksella sitten tekemään sitä huutoa, mutta vähintään 1 huuto jokaisessa kierroksessa täytyy tehdä, ja 1 tarjous on siis 10 pidiä, eli 10 USDT:tä on 1 tarjous, mitä annetaan. Ja tämä huutokauppa menee sillä tavalla, että se, jotta se huuto onnistuu, eli joku saa sen kokonaisen bitcoinin, niin vähintään 80 täytyy olla se alin hinta tarjous päällä, että sen voi voittaa, tai maksimissaan 100 USDT:tä. Eli jos huutajilla on vähän laimea fiilis, niin se saattaa hätäisesti mennä tämä 80 yli, mutta sitten ihmiset unohtaa, tai todennäköisesti eivät tule unohtamaan tätä bitcoinia, mutta joka tapauksessa, kun lähtee huutamaan, niin se maksu, mitä sitten siitä bitcoinista maksetaan niiden huutojen lisäksi, mitä on tehnyt, niin maksetaan sitten se 80-100 USDT:tä. Ja kun se 100 USDT:tä on täyttynyt, niin huutaminen loppuu. Eli sitten ei enää voi tehdä huutoja ja kukaan ei maksa sitä enempää. Voittaja ei maksa sitä yhtään enempää kuin sen 100 USDT:tä. Jos satut voittamaan, niin saat sitten tarkemmat ohjeet, miten ja minne lähetetään se bitcoin sulle. Eli sinun ei tarvitse siitä huolehtia, sieltä tulee suoraan ohjeet sinulle. Ja kannattaa sähköpostia laittaa sinne, niin sähköpostilla tulee nopeasti tietoa. Mutta tässä nyt on tämä bitcoinin huutokauppa. Jos katsotaan Ethereumin huutokauppaa, niin sehän toimii hieman erillä tavalla. Ethereumin arvo on nyt tuossa merkattu tuommoiseksi, mutta sehän vaihtelee jonkin verran. Niin tässäkin on tämmöisiä intervalleja. Tämä ei ole sprintti, vaan tässä on intervalleja. Voi olla alusta asti mukana tai tulla loppuvaiheessa vasta mukaan. Mutta meillä on suositus, että kannattaa olla alussa vähän aikaa mukana, vähän seurailla sitä asiaa ja sitten kun joka kerta kun antaa tarjouksen, se hinta $1 nousee 0,01 USDT:tä. Eli se täytyy se 45 USDT:tä täyttyä, jotta joku saa sitten Ethereumin. Jos ei se täyty, kukaan ei saa Ethereumia, mutta se joka teki viimeisen tarjouksen, jätti sinne, niin saa kaikki omat bidinsä eli huutonsa, nämä bid-tokenit. Nämä vartavasti nämä bid-tokenit on tehty tätä huutokauppa-alustaa varten. Eli täällä ei huudeta USDT:llä, vaan nämä bidit ostetaan tältä huutokauppa-alustasta ja näytän kohta, miten se tapahtuu. Eli tässä tehdään vähän eri tavalla. Eli aina tämä tarkoittaa sitä, että kello on 10 minuutiksi asetettu tässä näin, mutta aina kun joku tekee tarjouksen, se lähtee 0:sta. Eli se kello käynnistyy alusta.
Tässä se on 5 minuutin välein, sitten 2 minuutin, minuutin ja kello 17, 7.11, 30 sekunnin välein. Eli jos haluaa voittaa Bitcoinin ja Ethereumin, niin täytyy olla vähän niin kuin yhtä aikaa täällä mukana. Mutta meillä on olemassa tämmöinen ilmainen Bitpotti, jonka voi asettaa sitten tekemään automaattisesti niitä huutoja sun puolesta, jos et itse pysty olemaan netissä. Esimerkiksi yöaikana. Ja se tekee sitten sinun hyväksesi näitä ja sen voi asettaa. Mutta näytän sen toisessa videossa, miten se tapahtuu. Ja tässä nyt oli nämä 2 mielenkiintoista. Täältä voi myös voittaa näitä huutoja. Eli täällä on erilaisia juttuja. Eli tämä alkaa tämä huutopaketin voittaminen. Eli sähän voit ostaa 100 pidiä itse ja sitten voittaa vielä 100 pidiä. Ja niistä maksetaan tämä 3,5 USDT tai vähintään 2,5 USDT. Ja se kestää sen yhden päivän. Eli tämä alkaa 10 aamulla, 10 minuutin välein, sitten minuutin välein ja 15 sekunnin välein. Ja se päättyy sitten 5. päivä. Mutta jos tarjoukset ei tule täyteen, niin täällä on aina se viimeinen päättymispäivä. Jos ei siihen päivään mennessä ole tullut 2,5 USDT täyteen, niin sitten tätä ei saa kukaan näitä pidejä. Mutta uskon, että nämä menee kyllä aika nopeasti tällaiset kaupaksi. No sitten, täällä on vielä muitakin huutokauppavaihtoehtoja. Eli täällä voi katsoa, että täällä voi ostaa myös, huutaa myös näitä NFT:tä, tunnettuja NFT:tä. Ja no, täällähän on Big Time Small Space Legendary NFT. Tämä on uusi, mikä tänne on laitettu. Tämä on 100 USDT:n arvoinen. Täällä on 3669 tämmöinen Moonbird Fish NFT, joka on meidän Metfi-yhteisössä erittäin suosittu ja arvostettu NFT. Sitten on muita NFT:tä. Tänne on tullut uusia. Täällä on sitten tämä mutanttiapina, niin katsotaanpa tätä parasta täältä tai arvokkainta, niin miten se toimii. Eli tämä lähtee vaan sillä tavalla näin, että 2 minuutin välein, kunnes se on sitten 13.11. on sitten, se päättyy se huutokauppa. Ja tämän verran se minimihinta, mikä siitä tulee maksaa. Ja tämä on se maksimi. Mä luulen, että näille arvokkaille voi olla aika paljon haluajia. Ja tässä menee taas sillä tavalla, että aina kun joku laittaa tarjouksen, niin se nostaa 10 senttiä tätä hintaa, eli se lähtee $1. Ja yksi tarjous on aina 5 pidiä. Eli toisin sanoen, kun sulla on niitä pidejä siellä sinun tarjouslompakossasi, josta sä teet näitä huutoja, niin se vähentää aina 5 pidiä se yksi tarjous. Näin. Eli mä uskon nyt, että sä tiedät, miten tämä käytännössä toimii. Ja nyt mennään sinne osastolle, että miten tämä ostetaan tämä bid. Ensinnäkin sun täytyy olla tietenkin rekisteröitynyt, niin kuin mä olen rekisteröitynyt tänne alustalle. Sä oot saanut linkin siihen, sä oot klikannut siitä linkistä, sä oot liittänyt sun Metamaskin sinne tai jonkun muun DeFi-lompakon, Web3-lompakon. Eli pyydä minulta tämmöinen lahjapidipaketti, saat automaattisesti sen mukana yhden Metfi-NFTn Planktonin. Sillä on myös paljon hyviä etuja. Ja sitten vielä saat siinä 10 pidiä kaupan päälle. Mutta ne, jotka ovat jo mukana, niin näytän tässä vielä, miten ostetaan. Suosittelen, että ihan uudet käyttää tätä lahjapidiä apuna. Jos olet saanut sen joltakin kaverilta, niin tässä on vinkkejä siihenkin. Ja tässä nyt näkyy, että mulla on tämmöinen 6. tason NFT. Tällä ei ole mitään merkitystä tähän hintaan. Tämä vaan tarkoittaa sitä tasoa, että millä tasolla ollaan. Ja sitten näitä tokeneita tai näitä pidejä voi ostaa sitten erilaisilla valuutoilla. USDT:llä, Metfillä, Boostilla, Bitcoinilla, Ethereumina ja BNBnä. Ja mä ajattelin ostaa nyt näillä Metfi-tokeneilla. Ensin täytyy hyväksyä se valuutta ja se hyväksytään täällä Metamaskissa. Ja mä hyväksyn nyt tässä nyt, otan täältä nyt pois näitä nollia, näin. Ja hyväksyn sitten tämän näin. Ja se vie vähän tätä kaasumaksua. Eli mun täytyy maksaa, jos mä ostan jonkun paketin, esimerkiksi just tämän, minkä mä oon ostamassa, niin se maksaa 100 USDT:n verran, mutta Metfi-tokeneina se on tietenkin eri hinta. No niin, nyt se on hyväksytty. Mä voin ostaa Metfinä ja mä ostan tämän näin. Mä oon tämän valinnut
ja sitten mä maksan siitä 100 USDT:tä ja saan 5 ylimääräistä huutoa vielä kaupan päälle. Ja tämä maksaa mulle 41,1125 metriä. Ja nyt mä ostan tämän. Ja sitten seuraavaksi taas hyväksytään täällä MetaMaskissa se osto. Näin. Vahvistetaan. Täällä on kaasumaksua menee ton verran ja mä vahvistan sen osto. No niin, tässä nyt tapahtuu sitten se. No niin, olen ostanut nämä pidit ja nyt ne näkyy ne pidit sitten mulla täällä. 105 pidiä on mulla täällä lompakossa nyt. Ja näillä sitten mä voin alkaa huutaa, sitten kun huutokaupat alkavat. Ja täältä kannattaa lukea näitä, miten tämä toimii. Täällä on hyvä video. Kannattaa lukea lisää näitä asioita. Täällä on promoja sitten lisää. Täällä on erilaisia juttuja tulossa. On ilmaisia, on näitä erilaisia tarjousjuttuja on tulossa, promot. Ja täällä on neuvoja ja vinkkejä. Sä voit kääntää tämän sivun ihan hyvin suomeksi. Ja saat sitten vinkkejä tästä näistä videoista ja kaikesta, mitä täällä on. Eli kannattaa tutkia näitä sivustoja sitten, että miten tämä toimii. Ja yksi tärkeä asia, mikä minulle on tärkeä, että onko tämä Metabit uhkapeliä, niin tämä ei ole uhkapeliä. Tämä on niin kuin kilpailullinen ostoskanava. Eli sä kilpailet siitä, että sä saat sen. Sitten tässä on tämmöinen affiliate. Systeemi, eli kun sä tuot sun kavereita tähän alustalle, niin sä saat sitten siitä suoramyyntibonuksia, kun ne ostavat näitä pidejä. Eli se on suoramyyntibonus on 10%. Ja sitten jos sä haluat oikeasti rakentaa tiimiä, niin tässä on olemassa myös semmoinen syvempi, parempi, laajempi tämmöinen affiliate-systeemi, mutta siitä sitten toisessa videossa lisää. Ja täällä on hyvää tietoa. Kannattaa tutkia tätä näin. Ja mä suosittelen kuitenkin kaikille sitten sen, että kannattaa pitää niin kuin järki kädessä ja tehdä oma strategia, että miten mitä sä otat, että ootko kaikissa näissä mukana vai joissakin mukana, haluatko, mihin sä keskityt. Kannattaa tehdä strategioita. Ja meitä Metfi NFT:n omistajia, niin meitähän kiinnostaa niin vielä tämä, erityisesti tämä whale, eli tämä valas. Tämä on tosi spesiaali tuote. Tässä valaassa niin on sellaisia etuja. Ensinnäkin kaikki nämä edut täällä ja asiat kerrotaan täällä, mikä tämä Metfi NFT on. Mutta siinä on muun muassa 8 kerroin. Eli se tarkoittaa sitä, että kun meillä tässä systeemissä, kun omistaa NFT:n, niin siinä on tietty kerroin, minkä verran se saa näitä Metfi-tokeneita steikattuna, eli automaattisesti. Ja tämä sisältää tämä Metfi Whale 2550 USDT verran näitä Metfi-tokeneita, joten hinta on noin 2,5 USDT tällä hetkellä. Se pyörii siinä aika lähellä sitä 2,5. Niin siihen tulee niin sanotusti kaupan päälle ne, ja ne alkaa sitten monistua 8-kertaisesti 2 kertaa päivässä. Ja mä voin näyttää täällä näin, kun minulla on täällä tämä 6-kertoimen sarkki, täällä minun systeemissä, niin näiden kuukausien aikana, kun olen ollut mukana, niin tässä nyt näkyy, että vähän yli 17 000 Metfi-tokenia on tullut kerrytettyä tällä sharkilla, kun siinä on 6 kerroin. Ja sitten mä olen sinne lisännyt vielä, steikannut lisää jonkun verran Metfi-tokeneita. Eli sinnehän voi aina vaikka joka kuukausi katsoa sopiva hinna ja laittaa sinne vaikka 100 tai tonnilla, riippuu omasta budjetista. Niin voi laittaa sitten niitä tokeneita lisää sinne steikkaukseen. Eli steikkaus tarkoittaa sitä, että ne korkoa koron päälle tulee. Ja tässä meille on, nyt tulee joka päivä 21 ja risat. Eli se luku muuttuu, kun se tulee korkoa koron päälle. Tämä menee tähän yhteissummaan tietenkin 7 tunnin päästä. Ja sitten taas 12 tuntia kiertää, niin sitten tulee taas seuraava setti. Eli 2 kertaa päivässä. Eli tällä hetkellä Metfin arvo on tuo, niin tulee vähän yli noin 105 USDT:llä tulee joka päivä niin sanotusti tuottoa tälle NFT:lle. Ja tämän NFT:n voi unstakeata, tarkoittaa sitä, että
kun mennään tänne, niin mä voin painaa unstake, mä en nyt paina, koska sitten se sammuttaa tämä näiden metfitokeneiden tulemisen. Mutta ne voi unstakeata. Toisin sanoen nostaa kaikki tokenit ulos ja sitten se NFT menee nollaan, eli sä et enää omista sitä NFTtä. Ja sä saat ne metfitokenit siitä steikkauksesta. Sä et saa sitä alkuperäistä hintaa, mitä sä maksoit siitä NFTstä, koska se on toiminnallinen NFT, niin sanottu utility NFT. Se ei ole sijoitus, vaan se on toiminnallinen, se avaa sinulle muitakin juttuja, erilaisia matriisibonuksia, erilaisia etuja ja bonusoikeuksia, mitä täällä tulee. Mutta sä saat ne kolikot, mitä sä oot kerryttänyt sitten tässä steikkauksessa. Tämä on ihan ollut alusta asti 1,5 vuotta, niin treidattavissa ja hintaa nyt täällä koko ajan tapahtuu kaupankäyntiä. Eli tässä on paras strategia on sellainen niin, että se on suositeltu, että 50%, mitä se paketti maksaa, se löytyy täältä, jos mennään katsomaan tänne Metfin sivuille, niin täällä on olemassa tämmöinen laskin. Tämä ei ole sijoitusneuvontaa. Tämä on vaan laskuesimerkki, miten tämä toimii. Eli ota itse selvää asioista. Minä olen ollut mukana vähän yli 500 päivää, tai sitä aika alusta, toukokuusta 2022, ja itse päätät. Mutta jos 10 000 olisi mukana, niin ja sitten siinä suositellaan, että sitten kannattaa ostaa tämä delfiini ja laittaa steikata tämä näin, tämän verran päälle, eli se 10 000 jaetaan näin. Tämä on niin kuin nopea strategia saada arvoa. Eli sitten sulla on vuoden päästä noin 14-15 000 ja 2 vuoden päästä 18 000. Koska tässä tulee tämmöisiä puolittumisia, niin se tokeneiden määrä vähenee. Eli meillä on 2 kertaa nyt puolittunut tämä tokeneiden jakaminen. Nyt kannattaa todellakin, jos haluaa lähteä, niin kannattaa odottaa hirvittävästi. Tämä on erittäin luotettavasti tehty projekti. Mä sanon, että mä luotan tähän eniten kaikkiin niihin affiliatesysteemiin, missä olen koskaan ollut mukana näiden. Vuonna 1994 tulin ensimmäisen kerran mukaan, eli sehän on jo aika pitkä aika. Niin olen nähnyt paljon erilaisia, olen nähnyt paljon huijauksia, olen nähnyt paljon hyviäkin juttuja, mutta tämä on ehdottomasti kaikista luotettavin ja läpinäkyvin. Ja mä voin suositella tätä, mutta itse tietenkin päätät, ja tämä ei ole sijoitusvinkki ollenkaan. Tämä on hauskaa toimintaa, ja tässä on erilaisia vaihtoehtoja. Tässä voi olla asiakkaana, ei välitä niinkään hirvittävästi tästä Metfi-tokenista, mutta se on vähän niin kuin jättäisi niin kuin voitot tulematta. Ja itse voi lähteä pois sitten milloin haluaa. Tämä alusta toimii lohkoketjussa, tämä toimii Binancen lohkoketjussa, tämä on täysin läpinäkyvä. Sä voit täältä lukea lisää, esimerkiksi onko Metabit laillista. Täällä on tarkkaa tietoa siitä laillisuudesta ja miten tämä on tehty. Tämä on älysopimuksella koodattu, tämä on auditoitu tuote, kaikki älysopimukset on auditoitu. Ja tämä on tehty sillä tavalla niin, että tämä on todella rehellinen. Ja täältä voi katsoa näitä sääntöjä, rules esimerkiksi. Täällä on säännöt ja kaikki. Eli kannattaa tutkia näitä asioita. Ja nyt täytyy miettiä, seuraava askel on sitten miettiä, että jos sä innostut tästä asiasta, niin sä saat multa affiliate-linkin, jos et ole vielä mukana. Ja se löytyy täältä videon alta. Ja sitten sä voit ottaa suoraan yhteyttä minuun. Telegramissa, se on paras tapa ottaa yhteys minuun Telegramissa henkilökohtaisesti, se tieto löytyy sieltä alta. Metabit huutokauppa on erittäin loistava tapa saada vähän käsitystä siitä, että miten sä voit saada Bitcoinin halvimmalla. En tiedä, onko missään myynnissä Bitcoinia 100 sella. Sitten tässä on vähän jännitystä, mutta voi olla, että et saakaan sitä, koska täällä on muitakin haluajia. Tässä on niin kuin otettava sitten se riski, mutta itse päätät, minkälaisen riskin otat ja mihin lähdet mukaan ja mitä lähdet kokeilemaan ja mitä haluat saada. Ja jos on jotain kysymystä, niin laita sinne videon alle kysymykset ja nähdään seuraavassa videossa. Kiitos kun katsoit tämän videon. Moi moi! Metabit. Digital assets at unbeatable discounts. AI-powered knowledge and big blockchain prizes. Get ready.